Mansikko-matcha-jäätelö. 3 kaverilta on tullut taas ihan täydellisiä jätskiutuuksia. Yksi niistä on tämä mansikko-matcha-jäätelö. Mä rakastan matchaa, joten mä oikeasti metsästin tätä joka paikasta. Siis oikeasti mä rakastan tätä brändiä. Mun mielestä nämä letkautukset on niin hauskoja. Tässä jäätelössä on matcha-kermajäätelöä, mansikkasorbettia ja matcha-valkosuklaakuorrute. Äkkiä tänne. Mä en oo siis nähnyt kenenkään edes videoita tästä, joten mulla ei ole mitään odotuksia. Okei, mä näen jo kesän. Mä näen, kun lumi on sulanut. Mä näen, kun mä oon tehnyt mulle jäämatchan ja sit mä tungen tän sinne. Täydellistä. Miten tää on näin hyvän värinen? Mä oon jo nyt niinku vakuuttunut. Siis tää tuoksuu aivan matchalta. Kaverit, tää on täydellinen. Siis tää jätski maistuu enemmän matchalta kuin se mansikka-matcha-juoma, josta mä just tein videon. Täydellinen. Jos sä et tykkää matchasta, älä osta tätä. Tää on oikeesti mun lemppari, tällainen matcha-tuote kaikista maailman kategorioista. Paitsi no obviously itse matcha, mutta you know. Mun mielestä tässä on onnistuttu täydellisesti. Siis toi mansikkasorbetti-asia tuolla sisällä. Se on niin raikas, se on niin hyvä, se maistuu niin aidolle mansikalle. Sorbetissakaan ei oo säästöä. Mä oon niin innoissani tästä ja mä oon niinku... Kaikki mun odotukset täyttyy, että mä en tiedä sanoinko mä mitään konkreettista. Hyvää. Siis tässä, tää on just sitä, mitä luvattiin, niin en mä voi olla pettynyt. Mä oon vaan niin onnellinen. Tää on ihan älyttömän hyvää.